Hei. Tervetuloa LPIHolla paluujakso. Kiitos. Taustalla näemme Kotkan hallissa Hoikennoan perinteiset heitteet. Eikö tästä yksi jakso ole se nakkeli? En muista mitä silloin teki, mutta joo. Kyllä se heitti. Joo. Kuunteli räppiä. Joo. Kaikkien aikojen paluu LPIHolla jakso. Eki Lahti. Mies, myytti ja legenda. Tiedätkö sä, että Niholla jakson nimi on Eetun nimipäivät? Eetun nimipäivät Kotkassa. Angervisto on tuolla. Joo, eikö sitähän me tuossa juteltiin just, että Angervistolla on nyt. Tiedätkö sä, se kuulokkeen pääsee yksinään tuolla, se tietää, että tää on nyt niin kuin last dance, että viimeinen näytön paikka lukkarina varmaan tässä elämässä. Mutta tosiaan, hei siis, onne Eetu! Kiitos. Onne Eetu. Hienoa. Tiedätkö mitä? No. Tämä on myös Ari Kenttä, johon debyytti LPIHolla sarjassa. Se on mukavaa debyytoida. Ootko kattonut LPIHolla formaattia ikinä? Olen. Aina innolla odotan sitä. Sitä on kyselty nyt kuule Pohjanmaaltakin tullut kyselyä, että koska, ja mä vähän lupasin, että mä rupean aktivoitumaan tässä. Sen takia mä täällä Loimaalla onkin, että mä pääsen tähän. Iholla sarjaa. Niin. Nyt tää on koettu, niin sillä nähdään joskus taas jossain. Onko tässä käyttää piikkoa? Ei kannata, lenkkari pitää ihan saata. Kerro vaan. Ja lenkkari. Kiitos, Aksu. Ei vaan, Lina. Pääset koppariksi pitkästä aikaa. Joo, näin pääs käymään. Alko innoissasi? No, olet vähän uusi pelipaikka. Katsotaan kuinka. Meillä on Iholla jakson teemana semmonen, että tänään on Eetu Mutikaisen nimipäivä, niin kerron nopeasti. Paras muisto Eetu Mutikaisesta. Mä en tiedä, voiko sitä kaikkea kertoa. Ei oo julkaisukelpoista. Niin. Mut onne Eetu. Onne. Onne Eetu. Tommi Angervisto, tervetuloa LPIHolla formaattiin. Joo, nyt se kuva. Joo, nyt saadaan Lappajärvellekin, kun on kyselty, että joo. Koska, niin nyt. Lukkarina tänne. Joo, viimeksi 2018, olisiko heinäkuu. Pumua vastaan suomarin peli ja sitä ennen 2017 muutaman peli, että 2016 on koko kausi viime. Joo. Jännittääkö? Kyllä se aina vähän. Eka syö. Joo. Sitä me tuossa katteltiin, että siellähän sä vetäydyt hyvin, saa jo tuonne omaan rauhaan kuulokkeet korvissa syöttelemään ja vähän hypit ja pompit siellä. Ja näytti semmoiselta tosi ammattimaiselta valmistautumiselta. Joo. Tää, niin. Joo. Meillä on tullut katsoja kysymys. Joo. Meillä tehtiin tuossa pari viikkoa sitten tehtiin semmoinen TikTok, missä kysyttiin, että kenen tytärtä ei saisi, tai ketä ei saisi tapailla, jos olisi tytär. Ja sä saat aika paljon ääniä siinä, ja tää on herättänyt nyt tiettyjä kysymyksiä tuolla, että miksi näin, että miksi yleisin vastaus oli Tommi Angervisto, niin haluatko sä pitää jonkun puolustuspuheenvuoron tässä nyt? Ei, mulla nyt se... En voi vaikuttaa muiden mielipiteisiin, että... Jotenkin se oli varmaan ennakkoon sellainen sovittu juttu. Mä luulen, että siinä oli joku tämmöinen tapa. Ei irti liian aikaisesti kaatumista. Mä ajattelin, että käynti sai. Vittu mikä kärsi. Herra pot ilppustu. Niko Mäki. Se pyytti Loimaan pallon, jos se kapteenina. Kemppiä ja laukauksia. Kossu. Kemppiä ja laukauksia. Kemppiä. Meillä
Mä yhdyn juoksen äsken, kun sain Junin vuoron tuonne toiselle puolelle kartta. Ollaan tässä kohta kenu pelattu 3 vuoroa, niin miltä se nyt näyttää? No, vähän on hakemista vielä tuossa sisäpelissä varsinkin. Että pikkasen semmoista rauhoittomuutta varmaan jännääkin on pikkasen. Niin, Hamina johtaa 3-0, vähän annettiin rällästä siinä heti ensimmäiseen vuoroon. Joo, mitä ne kuuluu pikkasen näissä ensimmäisessä hallipelissä. Joo, kiitos tästä. Kiitos. Joo, se on toi. Joku meni huutaan kolmospuolelta. Juliini huusi rauhaa, mä tein ihminen. Ei, mutta se oli hyvä, kun se tuli tälle puolelle. Ja näki eteniä koko ajan. No niin, äijät, nyt! Nyt ajo lähtee. Ei oo huono. Morjens, Saksu. Moro. Haluatko sä kertoa, mitä sulle kävi? No yritin vähän syöksymällä ottaa palloa kiinni ja tulin alas, niin räpyläkäsi tökkäsi jäi tonne partalon alle ja vähän muljahti. Joo. Kiitos, Saksu. Kiitos. Hei. Koitan tässä jutella sun kanssa, sä juokset karkuun. Niin. Lappajärvelle terveisiä. Lappajärvelle terveisiä. Joo, terveisiä kaikille. Näytä tähän oudolta tolleen, kun sulla on toi ihan pelipaita päällä eikä jokeripaita. Miltä se peli on nyt näyttänyt siinä? No, toinen jakso nyt ihan ok. Ekalla tuli niin paljon räpylästä ja kaikkea. Sisäpeli nyt on semmoista niin kuin se aina on. eli paljon juoksuja. Tuli semmonen tilastofakta. Sä et ole vielä loimaapalloilijoiden kapteena ikinä voittanut yhtään jaksoa. Mutta en ole hävinnyt hutunkeittoa. Niin, mutta onnea siitä. Kiitos. Sä varmaan tiesit, että mä olin vikalia. En mä sitä tiedä. No, sit sä oot vähän lihava ja hidas. Niin. Mennään. Se tuli nyt nauhalle, kun sä sanoit noin kivasti. Kyllähän sen kaikki tietää. No joo. Hei. Mutta alle 5 menee. Tehtiin pinnan. Onnea lyödystä. Kiitos. Kauden ekaa tämmöisessä niinku oikeassa harkkapelissä. Seuraavassa vuorossa lyödään toinen, niin saadaan tämmönen harjoitussarjapiste. Ei ollut kyllä, no oli se kova lyönti. Lähti kyllä, sanotaan semmonen 185 varmaan. Joo. Sanotaan nyt tähän vielä, että ne ei mulle nauranut tolle kommentille. Joo. Nauramaan. Sä nyt kerro. Kun pelataan Oulu. Sulla tulee todella kiinni. Mitä? Sano kuvia, kun mä oon lukkarin. En mä ottanutko kuvia. No. Ota sitten joku. Tää on semmonen hauska muisto. Voi olla, että ei koskaan enää... No ei, kyllä tää nyt... Kyllä tuossa ekassa jaksossa oli ihan tarpeeksi hauskaa muistoa. Ei, se oli vitsi. Joo. Vähän tuli jo pahaa. Ei, se oli vitsi. Joo. Vai saiko se siitä, kun mä oon... Kyllähän sulla on muistot osaa, kun tää peli kuvattiin, niin... Heitto vähän katsoa, että kuka se lihava 3X:n pelihousut on. Hei! Mut tiiäks mitä? No? Eetu Mutikaisella on tänään nimipäivä. Onko? On. Hyvää nimipäivä. Mikä sun oikea nimi? Mutikainen. Statunimi Muti. Hei, niin mutta hei. Lähetän lyömään, et lähet tuota lyömään tappia, mutta varmaan lähetän tuon. Koska niin. Mutta toisaalta, miten se käy sitten, jos nyt hallissa nouseekin? Mä oon tappi lähellä irti ja se pomahtaa ylärissä. Se on koppi. Mä laitan. No lyö läpi sitten. Häh? No lyö läpi sitten, uukusti. 3 kertaa kiviväliin. Lähetään se, mä otan irti ja... Pöden juoksu. Ei mitään, perus Sigma juttuja. Hyvin tässä. On lounas nautittu, elämä hyvin. Ehkä enemmän iltapala. Niin, ei lounas. Ruokaa kumminkin. Lähetään kotiin kohti. Lähetään. No, voi käy. Mut sitä ensin. Ja juuan vielä lasin.
jäädette. Hyvä. Kiitos. Hei. Hypättiin yhtäkkiä sunnuntaihin. Joo. Eilen niin Haminassa, niin eikö Kotkassa, niin ehkä vähän unohdettiin lopetella tätä ihollejaksoa. Joo. Mut tää meni ihan mukavasti, kun nyt niin tervetuloa Aleksilahti. No kiitos, kiitos. Niin vilkutetaan Mette Leppikoskelle. Kiitos Mette. Niin. Oho. Niin meillähän oli tämmönen lasten tapahtuma nyt tässä. Joo. Että niinku, tää oli ihan hyvä, että ihollejakso jatkuu nyt tähän sunnuntaihin. Voitaisko tätä ihollejaksoa kuvata vielä sieltä parikista sitten? Voidaan! Joo! Sunnuntairuokailulla. Joo, siinä voitais päätellä. On syöty. Joo. Perinteinen sunnuntaiparkki. Kyllä, pöytävajaus. Se oli vähän siirtynyt yleensä tuolla. Yleensä ollaan siellä, niin. Kyllä. Mitäs nyt sitten? Ei jotakin, piti joudata vielä liikuntahallille. Sitten mä käyn palaverista käytti päiväsaunansa ja sitten on noin Halliassan finaalit ohjelmassa. Ei kyllä joutuu yhteishaussa hakija vielä. Joo, se yhteishaut laitetaan tässä vetämään. Joo. Pitääkää vaan peukkuja. Pitääkää vaan peukkuja. Aleksihan haki lääkikseen, että se meinaa. Hammaskirurgiksi. Sinne oli niin eilisestä kotkareissusta kauheasti kiitoksia ja Tommilla meni hienosti siellä paluulukkariksi ja Utikaisen Eetulle vielä hyvää nimipäivää jälkikäteen ja kiitos nyt sitten tästä tämän päivän lasten tapahtumasta ja kiitos tästä ruokailuhetkestä ja kiitos ihan kaikesta. Kiitos tästä päivästä, se meni hyvin. Kiitos ja Utikaiselle terveisiä sinne Vorsan. Mikä se on? Statuksen. Vorsan statukseen, että koita nyt pitää pystyä se pumiin. Meinaisikö hänen työpaikkaan? Se ei ole status meillä. Hurrikaan. Sinne, että koita nyt pitää se pulju pystyssä. Hei, saisiko tähän loppuun vielä lähettää erikoista hirveä? Lappeen. Saanko mainista? No sanokaa. Sano sä ensin. Rintalaijahin. Mä annan kanala Antille. Antti on kyllä saanut, mutta se on. Se on mies. No ei tässä nyt ihan kaikkea tarvitse kertoa. Se on mies, että sanotaan näin. Se on niin paljon kaikkea, että pitäisi kiittää, mutta... Kiitetään nyt Anttia ensin. No niin, ei mitään, seuraava jakso. Moi moi. Hei hei.